Eli tänään puhutaan integroidun tanssin ja teatterin päivistä, jotka järjestetään kolmatta kertaa. Nyt 29.–31.8. täällä Turussa. Ja täällä mulla on haastateltavana Kynnys ry:n aluesihteeri Olli Nordberg. Kerrotko ihan aluksi tietämättömille, että mitä oikein on integroitu tanssi? No sikäli, mikäli mä olen ymmärtänyt asian oikein, niin se tarkoittaa sitä, että siinä samassa tanssiteoksessa, niin samassa koreografiassa niin kun tanssii sekä vammaisia että vammattomia ihmisiä sitten. Ja siitähän on periaatteessa niin kun kysymys, että se on taidetta, jossa on erilaisia tanssijoita. Ja nyt nämä tosiaan vielä suhteellisen tuore tapahtuma, että kolmatta kertaa järjestetään. Muistuuko mieleen, että miten sen niiden ensimmäisten integroidun tanssi- ja teatterin päivien järjestäminen oikein lähti liikkeelle? No joo, sitä en voi jää unohtaa helposti. Että se liittyy tähän Turun Euroopan kulttuuripääkaupunkivuoteen 2011. Ja Kynnys oli siinä onnekas, että se sai sitten oman hankkeen siihen, jonka nimi on Sillanrakentaja. Se sai rahoitusta vähän. Silloin meillä oli koko vuoden aikana, 2010 vuoden puolella erilaisia tapahtumia, jotka liittyi sitten kuvataiteeseen, yhteisötaiteeseen ja sitten tanssiin. Ja tämä yksi niistä päätapahtumista oli tosiaan integroidun tanssi- ja teatterin päivät. Ja tämä, itse asiassa tämä idea tähän tanssiin esille tuomiseen lähti siitä, että meillä on ollut täällä jo useamman vuoden aikana tämmöistä integroitu tanssiryhmä, tämmöinen taikatanssi. Ja sitten toisaalta taas Kynnyksen toiminnassa on ollut pitkään jo Helsingissä on ollut erilaisia tanssiryhmiä ja muita. Niin ajateltiin sillä tapaa, niin kun, että tämä voisi olla sitten semmoinen asia, mikä kannattaisi nostaa esille sitten täällä. Ja tämä Turun seudulla ylipäätään niin kun tämä tanssikulttuuri on aika hyvinkin voimakasta. Ja se onnistui sitten niin hyvin, että me saatiin sitten vielä jatkorahoitusta vuodelle 2012, jolloin järjestettiin sitten tosiaan nämä toiset integroidun tanssi- ja teatterin päivät. Ja sitten meillä oli tämä joulukuun kolmas päivä, me ollaan järjestetty sitten tämmöinen meidän niin kuin taikafestivaali. Näihin kahteen toimintaan oli sitten mahdollisuus. Ja niin vammaisten päivän. Vammaisten päivän juhla, joo. Se on meillä nyt sitten. Joo. Ollaan sitä eri tavalla vietetty täällä jo niin kuin toistakymmentä vuotta, mutta että me saatiin sitten, nostettiin profiilia sitten 2011 sitten, kun me saatiin rahoitusta. Mutta päivät on saaneet tähän asti ilmeisen hyvän vastaanoton ja mainitsitkin ton taikatanssiryhmän ja varmaan näistä kotimaisista ryhmistä muutkin saattaa olla joillekin tuttuja, mutta täällähän on ainakin tänä vuonna myös ilmeisen kansainvälinen osanotto. Että oikeastaan tämä meni sillä tapaa, että meillä on ihan jokaisena tapahtuman vuonna on ollut kansainvälisiä vieraita. Ja tämä oikeastaan liittyy nyt siihen ajatukseen, että nämä tanssipiirit on muutenkin niin kuin varsin pieniä siis Suomessa ja ihan maailmanlaajuisestikin. Ja että me haluttiin sitä niin kuin verkostoitua sitten heti alusta alkaen. Tänä vuonna niin meillä on mukana tässä Irlannista tämmöinen Croiglan niminen ryhmä. Ja ne on niin kuin maansa johtava integroidun tanssin yhteisö. Ja meillä oli sitten ilo heidät sit saada tänne. Että ja sitten meillä on ollut pidempään yhteistyötä Puolan Elblagin kaupungin vammaisjärjestöjen kanssa. Ja sitten tulee tämmöinen Hispanuosa-niminen ryhmä ja sillä tapaa me saadaan tätä kansainvälistä väriä sitten. Meillä on aikaisempina vuosina ollut esiintyjä Britanniasta ja Ruotsista, mutta että tällä kertaa me saadaan uutta niin kuin ajatusta ja näkökulmia tähän asiaan. Onko tämä nyt tänä vuonna, niin painottuuko tämä tähän tanssipuoleen
puoleen enemmän kuin teatteripuoleen. No joo, kyllä tässä on, mutta toisaalta tässä on hyvin draamallisia esityksiä, myös tosiaan tämä, niin kuin tämä irlantilaisten teos, niin on hyvinkin tämmöinen niin kuin koskettava ja kantaa ottava. Että kyllä tässä molemmat. Toisaalta me haluttiin hiukan tämä laajentaa tämä integraatiota sillä tapaa, että tähän, meillä tulee tähän mukaan myös burleskia ja kansainvälisyyttä sillä tapaa, että siinä on tämmöinen bosnialainen tanssiryhmä, joka on ihan turkulainen. Tuossa myös taas bosnialaisista taustaisia tanssijoita siinä. Ja sillä tapaa me halutaan vähän rikkoa rajoja ja saada vähän enemmän yleisöä ja tehdä tunnetuksi sitten niin kuin, tätä integroitua tanssia sitten myös niin kuin muille tanssiryhmille. Ja sitten tässä on tämmöinen karnevalismi, vähän tämmöinen niin syksyn aikajaksi vähän niin kuin väriä. Ja meillä on sitten tämä samba-teema tulee sitten mukaan sitten tähän sitten sunnuntaina. Niin, sunnuntainahan on tosiaan tämmöinen karnevaali. Joo, siinä on ajatus, että tuodaan sitten tänne herkistelyn jälkeen sitten vähän karnevaalimeininkiä, joka meidän mielestä niin suomalaiset kaipaa vähän enemmän. Onko se ollut vastaavaa aikaisempina vuosina? Ei tämmöistä ei ole. Tämä on uusi. Kokeillaan uusia. Toivottavasti on hyvä ilma. Niin, me toivotaan sitä. Joo. Kyllä osittain tämä tapahtuma on sit sitä tiloissa, mutta tässä on kyllä tämmöinen karnevaalikulku ja kävelykadulla. Ja siinä ei pienet sateet silloin merkitse mitään. Korjaa, jos olen väärässä, mutta mä luulen, että tanssi on ehkä nimenomaan, jos ajatellaan vammaispoliittista taidetta, niin tai vammaisten ja vammattomienkin yhdessä tekemään taidetta, niin tämmöinen hyvin suosittu tai ehkä niin kuin suurelle yleisöllekin aika näkyvä taidemuoto. Niin mikä sä luulet, että se on nimenomaan tässä tanssissa? Että Suomessakin on aika paljon näitä integroidun tanssiryhmiä ja on harrastajia ja sitten näitä ihan ammattimaisia ryhmiä on maailmallakin useampia. Niin mikä sen selittää, että tämä tanssi on näin suosittu nimenomaan myös vammaispoliittisesti valveutuneissa piireissä? No en ole mikään siltapaa tanssin asiantuntija tässä, mutta mä näkisin siltapaa, että tällä tanssin avulla niin jokainen pystyy niin kuin ilmaisemaan itseään, että siinä on mahdollisuus hyvinkin pienillä liikkeellä ja eleillä ja aina sitten hyvinkin suuriin akrobaattisiin esityksiin kehittyä ja toteuttaa itseään. Että se on hyvin niin kuin monimuotoinen. Ja sitten jos ei ole mahdollisuutta sanoa ilmaista itseään, niin voi sitten kehon kielellä ilmaista. Ja kuitenkin siinä pystytään niin kuin hyvin suuria tunteita tuomaan esille ja sillä tapaa vaikuttamaan katsojaan. Että mä luulen, että se, että se on niin kuin, siinä on niin kuin paljon mahdollisuuksia, sitä aina voi kehittyä. Niin kuin se ei koskaan tässä niin kuin voi olla niin kuin valmis, vaan aina niin kuin voi haastaa itsensä ja kehittyä. Kynnyksellä muutenkin ja myös Turun kynnyksellä niin on tällaista taide- ja kulttuuritoimintaa. Painotetaan aika paljon, niin mitä sä itse näet kynnyksen pitkäaikaisena työntekijänä, että millä tavalla niin kun taidetoiminta parhaimmillaan on osa tämmöistä kansalaisjärjestötoimintaa? No joo, tietysti kun ollaan ihmisoikeusjärjestö ja sitten ajetaan itsenäistä elämää, niin tietysti niin kulttuuri on yksi osa itsenäistä elämää. Ja niin kun me tarvitaan niin kun niiden meidän viestin eteenpäin viemiseksi näistä ihmisoikeuksista ja yhdenvertaisuudesta niin erilaisia keinoja. Ja kulttuuri on tosi hyvä työkalu tässä. Se kuitenkin osa ihmisen elämää. Me emme elää pelkästään leivästä, vaan tarvitsemme sitten muutakin. Sirkushuveja myös. No niitäkin välillä. Sillä tapaa tässä on mahdollisuus niin kun kuitenkin sit saavuttaa sitten semmoisia ihmisiä yleisöä, jotka ei muuten ehkä niin kun lämpene sitten tälle asialle. Ja,
se on vaan niin kuin osa ihmiselämää, niin miksi me olisi tässä sitten tässä mukana. Meillähän ihan aluksi alkoi tämä meidän, niin kuin täällä Turussa tämä kulttuuritoiminta ja tämmöistä maalausryhmästä ja meillä on ollut kirjallisuusryhmiä ja galleriatoimintaa ja sitten taikatanssi tuli. Että. Joo, kyllähän kulttuuri on, ehkä olen itsekin tässä vähän jäävi, mutta tehokas keino viedä erilaisia viestejä sitten eteenpäin. Mitäs tähän loppuun, onko sulla jotain tärppiä tai jotain terveisiä henkilölle, joka nyt pohtii, että mitä tulla katsomaan, jos ei sitten ehdi koko tapahtumaan katsomaan tai integroinut asiaa teatterin päiville tai jotain viestiä, jotain sanottavaa nyt? Kyllä, ne kannattaa katsoa sitä ohjelmaa, joka löytyy sitten myös netistä ja Facebookista. Et ehkä siellä kuitenkin, tämä on tietysti meidän tämä integroinut tanssin ilta, se on lauantaina, niin kyllä siinä on niin kuin mun mielestä niin melkoisen kunnollinen kulttuuripläjäys sitten, mutta jos sitten lähtee vaikka sunnuntaina kauppareissuun, niin kannattaa nyt tulla sinne sitten vähän sambantaa. Vähän sambaamaan, vähän mukaan. Joo, siellä on muitakin esityksiä kuin sambaa, mutta tosiaan. Joo. Niin sitten jos ei tällä kertaa onnistu, niin kannattaa ottaa yhteyttä kynnykseen ja kuulostella, että josko löytyisi sitten oman oloista toimintaa sitten. Niin, onhan tämä muutenkin matalan kynnyksen toimintaa. Matalan kynnyksen toimintaa korkealla profiililla. Niin, kiitos Olli. Danceability-opettaja, niin kuin se oli, vai ohjaaja? No kumpikin, opettaja-ohjaaja, kyllä. Antti Virta. Kerro ihan aluksi, että mitä on danceability lyhyesti. Lyhyesti vai? No, niin. Danceability on tanssimuoto, tanssilaji, missä kaikki voivat osallistua oman kunnon ja kyvyn mukaan. Siis se ohjaus se tehdään sitä, että siinä tilassa olevat ihmiset pystyvät liikkua ja tanssia keskenään jokaisen oman kehon liikkeen mukaan. Ihan sillä, että terveet ja vammaiset henkilöt, hyvinkin vaikea vammaiset henkilöt pystyvät tanssimaan terveiden henkilöiden kanssa, että se ohjausmuoto teidän liikkeet teidän sillä tavalla, että se kykenevät ihan kaikki. Ja mikä on sun rooli nyt näillä integroidun tanssi- ja teatterin päivillä? Mun rooli on sillä, että mä sekä ollut järjestelyssä mukana, olin pian tämän järjestelyorganisaatiossa mukana. Mä myös, tuotan sisältöä, eli mä oon taikatanssin ohjaajana ja taikatanssi tekee yhden esityksen näihin tapahtumiin taas kerran, joka kerta on tullut tehtyä. Mutta myös tärkeää sattumaa, että mä olen myös helsinkiläisen kaoskomppanin esityksessä mukana. Sauli Davis on tuolla se Helsingistä kaoskomppanin esityksen mukaan, niin mä olen siinä kaudessa myös mukana. Mutta ensisijaisesti mä katson, että mä olen kyllä taikatanssin ohjaajana tässä mukana. Tuon taikatanssin sen osuuden tähän ohjaa meidän tapahtumaan mukana. No uskallatko sä paljastaa jotain näistä? Joo, voin paljastaa, kun mä otin sillä aikaa, kun mä puhun taikatanssista sen verran kumminkin, että taikatanssi on toiminut nyt jo 12 vuotta, taitaa olla nyt täynnä. Se on hyvin pitkä aika suomalaiset internetin tanssiryhmältä. Mä nostan niin vähän häntä esiin, että me on pysytty näin ryhmänä näin pitkäänkin kasassa. Ja taikatanssi on tehnyt hyvin monenlaista integroidun kanssa tanssin muotoa. Ja meillä on sitten semmoinen ryhmä myös, mikä etsii koko ajan rajoja itselleen, koittaa venyttää niitä rajojaan. Ja me ollaan tehty tanssiyhteen kulttuuriyhteisöstä täältä niin poikki rajojen tehty runoilijoiden kanssa yhteistyötä maahanmuuttajien kanssa. Ja nyt tällä kertaa me on myös pikkasen erilainen esitys. Me koitetaan vähän venyttää aina tanssia, internetanssirajoja. Nyt meillä on tämmöinen suht normaali internetanssin aloitus, mutta siinä loppuun tapahtuu hyvin suuri muutos, kun me tanssimme liikennekartiomusiikkiin tai ääneen. Ja tämän liikennekartion äänetty meille toi Hanna Väätäinen Lontoosta Covent Gardenista, missä hän näki katusoittajan soittavan liikennekartiota. Ja hänen tutkimusjuttu liittyy siihen ja tämä
Hanna Väätäsen meidät tämän mukaan ja me alettiin tätä kehittämään. Ja tämä näette lauantai- ja sunnuntai-esityksessä, jos tuotte katsomaan. Ja tämä tulee olemaan varmaan taas yksi osa-alue, mitä ihmiset tulee vaan miettimään, että mitä tämä oikein on. Wow, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitenkäs te sitten tämä tapahtuman järjestely nyt olet ollut tässä mukana, niin onko sujunut ongelmitta, onko ollut luovaa kaaosta, millaista tätä on ollut? No oikeastaan tuntuu, että tämän lajan tapahtuma on sujunut kaikista, paitsi alun rahoitusjännitys oli, se on tyyppinen rahoitusjännitys oli, että saatiin se rahoitus kasaan, mutta muuten tuntuu aika hyvin olion kaarella tätä tapahtumaa eteenpäin täällä nyt. Tietenkin varmaan se, että me on tämä kaksi kertaa järjestetty nyt Turussa jo, niin meillä oli semmoista niin pohjaa, miettiin, mitä me pystyttiin tekemään. Me tiedettiin jo, mitä meidän vähän niin tarvitsee tehdä. Olli on tiennyt, mitä meidän tarvitsee tehdä. Niin se on tehnyt, se on helpottanut meidän tätä järjestelyä, mutta onhan se tuommoista luovaa kaaosta aina siitä alkupisteestä tähän viimeisen sunnuntain loppuun asti. Että nyt se vauhti vähän kiihtyy tästä tapahtumana nämä kaksi päivää aikaa. Mutta tämä on mennyt yllättävän hyvin. Siitä alkupisteessä lähdettiin, niin oltiin vähän kysymysmerkkeinä, että mitä saadaan tänä vuonna tehtyä. Niin varsinkin on tyytyväinen siihen, että taas tapahtuma on taas vähän erinäköinen kuin se on kahtena edellisen kertana. Kun tämän maahanmuuttajaryhmän tähän mukaan purreskiin, että me tehtiin tämmöinen saavuttavuutta vähän eri tavalla. Mitä sä odotat tai toivot tältä tapahtumalta nyt ja mitä tulevaisuudessa, mitä sä haluaisit, että seuraavilla päivillä sitten ehkä on? No kyllä mä tietenkin taas odotan, varsinkin nyt on Irlannista uusi ryhmä, mitä ennen ole tavannut ihmisiä, niin aina on mukavaa tavata tämmöistä uusia ihmisiä, internetanssiryhmiä Euroopasta. Me saatiin hyvin paljon just kulttuuripääkausivuoden ansiosta niin kontakteja ympäri Eurooppaa ja internetanssiryhmiä, ja nyt odotan innolla tätä heidän vetämään tanssityöpajaa, millainen se kokonaisuus olemaan. Siitä tulee varmaan hieno, ettei sitten jämäännetä siihen tiettyyn kaupan, vaan koitan keksiä myös jatkossa tulevina vuosina sillä, että miten voitaisiin tehdä jotain pikkasen eri tavalla kuin viime kerralla. Antti Virta, kysytään sultakin vielä sitä, että mikä on tanssin tämmöisen tapahtuman tai tanssin merkitys ylipäänsä niin kuin tämmöiselle vammaisille ihmisille tai tämmöisessä vammaisjärjestötoiminnassa, että miksi se on niin suosittua ja mikä se on se tanssivoima, mikä vetää ihmisiä sinne? Tanssi on kyllä helposti, se on helppo tapa ilmaista itseään. Se on hyvin tasapuolinen kaikki eri henkilöiden välillä, terveiden ja vammaisten välillä, jos se vaan oikein tehdään. Tämä on mikä innostaa niin kuin kulttuurimuotoina varmaan just vammaisihmisiä tanssijoina, koska se kumminkin pystyy tuomaan itsestään jotain semmoista irti, mikä välttämättä normaalista arkielämässä ei pysty tuomaan. Ja kyllä mä sanon vielä, että ehkä ne kansainväliset kontaktit on myös, että hyvin nopeasti voi huomata, että saa semmoisia ystäväpiirejä. Paljon tällaisia mielenkiintoisia kontakteja on varmaan luvassa näilläkin päivillä. Yhteisötaiteilija Pia Bartz, sä olet ollut alusta asti suunnittelemassa näitä integroidun tanssin ja teatterin päiviä. Kerrotko vähän omasta näkökulmastasi tästä päivien alusta, että miten ne lähti liikkeelle? Joo, siis mä en ole yksin tietenkään missään tapauksessa suunnittelut, vaan meillä oli täällä työryhmä, mihin monet kynnysläiset osallistuvat, kun se koko suunnittelu alkoi jo kauan ennen kulttuuripääkaupunkivuosi, eli se oli se hankesuunnitelma. Ja meidän tarkoitus oli, että me näytetään laajalle yleisölle, minkälaisia tapoja ovat olemassa, millä vammaiset ihmiset tekevät taidetta ja kulttuuria. Ja saadakseen sen laaja spektri aikaiseksi, me päätimme silloin, että me teemme sen 4 osaan, ja ne olisivat sitten kevään, kesän, syksyn ja talven mukaan suunniteltu. Ja integroidut tanssi- ja teatteripäivät tulivat sen takia vahvasti mieleen, koska meillä oli täällä Kynnyksen oma taikatanssijaryhmä, mutta myöskin Raisa Helppi, joka on
yksityinen tanssitaiteilija ja hänen kautta monta muita ryhmiäkin, jotka harrastavat tanssia tai teatteria. No, mitäs näiden kolmansien päivien suunnittelu on nyt sun näkökulmasta sujunut? No nyt me oli kyllä vaan semmoinen vieraileva tehti, että en ole ennen oikein paljon ehtinyt olla mukana. Että se varsinainen työ on nyt täällä tehty Kynnyksen Ollin kautta. Ideoitiin sen kyllä yhteensä ja silloin mietimmekin yhteensä, että mitkä jo olemassa olevat kontaktit voi hyödyntää ja että saadaan sen ehkä vähän enemmän semmoisen hauskaan suunnan ja ehkä se puoleskin mukaan ottamista ja semmoinen karnevalistinen meininki, semmoinen elämän ilo oli varmasti jotain, mihin mä silloin vielä olen mukana. Burleskihan kuulostaa jännittävältä, niin jos joku nyt miettii, että lähtisikö osallistumaan tänne päiville tähän ohjelmaan, niin millaisia, miten sä kuvailisit tätä burleski-ohjelmaa tai miten sä houkuttelisit ihmisiä mukaan? No minulle itse burleski ehkä on semmoinen oman olemisen juhlintaa, voisi sanoa, että ne burleskitaiteilijat tekevät hirveästi työtä sen oman kokonaisen tai itsensä kanssa, että se on kokonaisvaltainen prosessointi, että rakentaa esitys, missä on aina joku juttu ja se idea on, että sun oma kroppa on siellä hyvin, hyvin vahvasti läsnä, mutta myöskin sen tekeminen hauskuus näy niissä lopputuloksissa. Tätä puoleskin, mitä täällä Suomessa on tehty, se on hyvin pitkälti semmoinen oman kehon nauttimista ja sen tarkoituksena on, että se välittyy myöskin yleisölle ja musta onnistuneesti. Joo. Miten sä yhdistettynä vammaisuuteen näet tämän burleskin tematiikan, kun puhutaan tämmöisestä NS-poikkeavista ruumiista tai ruumiista, jotka ehkä helposti on esimerkiksi lääketieteen objektoimia tai ikään kuin toisen ihmisen hallinnan kohteena tai tästä problematiikasta, niin onko siis jotain, mitä vammaisuus voi tuoda tai omana elementtinään mukana tähän burleskitaiteeseen? No minusta siitä enemmän syystä on niin kuin lähtökohtana näyttää, että nimenomaan vammaisen ihmisen valtalo ei ole pelkä lääketieteellinen kohte, vaan sen mukaan voi tuoda myöskin se ylpeys omasta kehosta. Ja et mä en tekisi siihen mitään rajavetoa, että mikä kroppaa kelpaa ja mitä ei. Että minun mielestäni se on just se oman olemisen nautinto, mitä kuka tahansa voi tuoda esille, että haastava olisi, että paljon enemmän erilaisia kehoja saisi siihen kentän mukaan. Ja te voi olla parempi kuin että nekisi, että oman ruumillisuuden nautinto ei ole mitenkään liitoksessa siihen, oletko hallitsevien käsityksien mukaan kaunis vai et, vaan se kaunias tosiaan, vaikka se on nyt hirveä klisee, mutta sehän tulee sisältä. Niin, ja kliseethän on kliseitä ihan syystä. Joo. No, mitäs tähän burleskin lisäksi nyt, niin nimenomaan näillä festivaaleilla, niin onko jotain tiettyä ohjelmanumeroa, mitä nyt erityisesti odotat, tai festivaalien tulevaisuudelta laajemmin, niin no, mitä toivot? Minusta aina on suuri iloa nekä niitä ammattilaisia esiintyjä integroiden tanssin kentältä,
koska sille kuka tahansa katsoja näkee, mitä kaikki on mahdollista. Ja en ole itse esittävän taiteen ihminen ollenkaan, mutta voisin kuvitella, että harrastajat voi saada siitä hirveän suuret inspiraatiot ja myöskin uskoa omaan tekemiseen, kun näkee ammattilaisen esityksiä ja itse ei ole vielä sillä tasolla, ehkä ei halua ikinäkään pääse siihen, vaan harrastaa, mutta luulisin, että se on tosi antoisaa ja mä ehkä odotan niitä esiintyjä eniten, mutta toiselta se on vähän liioittele musta. Mä odotan yhtä paljon se kohtaamista niiden vieraiden kanssa, erityisesti uteliasti niitä, mitä ei ole aikaisemmin ollut meillä. Ja entäs festivaalien jatko ylipäänsä? Tarkoitat tulevaisuudessa? Niin, tulevaisuudessa. Meinaatko olla mukana vielä? Niin paljon kuin ehtiin. Joo, ihan mielellään. Ja olisi varmasti kiinnostavaa, että myöskin semmoista poikiverkostot syntyisivät ja eri tahot voisi tulevaisuudessa olla enemmän yhteistyössä mukana, mutta olisi kyllä enemmän kuin toivottava, että tästä syntyisi pidempikin traditio kuin 3 tapahtuman kertaa, vaan että se olisi vaikka 10 vuoden päästäkin olisi vielä niitä tapahtumia. Sellaista traditiota ollaan tässä ehkä rakentamassa sitten. Kiitos. Kiitoksia.